Hyvää huomenta. Nyt lähdetään käymään kuule Raahessa. Ja siellä on tuo Paanasen Antti, itse asiassa kaveri, joka suunnitteli mulle näitä tämmösiä pillettipalasia. Eli tämmösiä, niin mennään käymään sillä kylässä ja käydään kuule ihan muuten vaan siellä pyörähtää ja ajateltiin käydä lounaalla ja sitten se on Invecolla töissä, eli Inveco on tämmönen tekee niinkö on näitä rakennuselementtejä tai miten se sanoisi, sandwich-elementtejä, eli näitä missä on joko villaa tai sitten foamia sisällä, eli niistä pystyy rakentamaan näitä taloja ja talleja ja pakkasvarastoja tai ihan mitä vaan oikeastaan, että ne on semmosia niinkö hyvin käteviä ja nopeita ja justiin niinkö jos haluaa jotakin tallia tai tämmöistä tehdä tai jotakin rakennusta, se on niin nopeaa, että kun sulla on kivi ja lattia valettu ja siihen lähdet vaan kasaan niitä elementtejä, niin saat sen ylös. Käydään vähän siihenkin tutustuu, että jos joskus vaikka semmoista ruvettaisiin johonkin hommaahan, niin vähän opita sitten, että mitä oikein se on ja mitä siihen tarvii ja sitten mistä niitä saa. Mutta nyt mä lähden kahvin kanssa ajeleen kohti Raahea. Yllättävä tämä range täällä nurkassa. Saa näköjään mennä käymään sitten tankillakin. Nyt taas pääsi. No terve! Sä vahtikoira täällä, hää? Sä oot vähän nuoren näppi vielä. Joo, tultiin käymään täällä Antin tykönä. Sitä ei äkkiä usko, että talonkin pystyy rakentamaan näköjään tuommoista vähän erilaista systeemistä. Eli tuo on tosiaan tehty niistä Inveco-elementeistä, mitä ne myy, niin talo ja talli. Siellä on itse myyntimieskin. Milloin sä tän teit? 15 vuonna on rakennettu. No niin, joo. Hyvin on pystynyt olemaan. Kyllä se on ja se on aika vähän erilainen. Erilainen on. Täytyy sanoa, että kun mäkin kävin ensimmäisen kerran täällä, niin en minä edes tiennyt, että tuonne pystyy talojakin tekemään. Mutta eihän se ole varmaan yleisesti, ei niin paljon edes tehdäkään niitä. Ei niitä muutamia on tehty. Tuossa muutama vuosi sitten oli yksi messutalo, oli elementistä tehtiin asuntomessullekin, niin meni talo. Se oli sitten vaan vuodattiin ulkopuolelta, niin sitä ei sillä hoksaa ja se oli elementistä tehty, mutta olisiko varmaan 5-10 taloa on myyty taloiksi me. Niin just. Ja eikö Lukellakin ollut, niin silloin kaas. Kyllä. Joo, ja sulla toimistorakennus on saat tehtyä siihen ja sitten on talli siinä. Niin, tosiaan mä halusin tulla käymään, kun Antti on tehnyt niitä osiakin. Mulle sitten niitä alumiinikikkareita, niin tultiin käymään kahtoon, kun sillä on riftingin auto, mutta kun eihän se ole vielä kerennyt ajaa, kun se on niin kova poika rakentaa, niin ei mitään muuta kuin rakentaa vaan, niin käydä kahtoon, että miten se on täällä edistynyt hommat. Siellä. Mikä tämä oli? M50. M50 se on. Ja tää on niinku siitä erilainen, että Suomessa ei ole vissiin hirviästi käytössä, että joku on testannut, mutta teillä tulee nyt tähän nämä laatikko tulee, niin tuo... Joo, se tulee tuo niin DCT. Niin DCT. Joo. Miksi mulla tuli DSG mieleen? Sehän oli tämä Volokkari heikko. Volokkari juttu, mutta tää on DCT-aski tulee tähän ja testataan, että miten se toimii. Kyllä, joo, ja sulla on... Täällä on itse asiassa... Multa tuli tuo perämurikka tuli tänne, että se on nyt sinne laitettu paikalle ja sait sinne kiinnikkeet siihen, niin pitää ruveta kestää. Et sehän tahtoo näissäkin olla, että nuot vakioperät ei kestä. Menikö sulla muuten niitä rikki vai menikö sulla vaan... Meni periä rikki. Ensin meni kooria halki ja sitten meni rattaita siljeksi ja sellaista, että ei niitä montaa kertaa piti tehdä samoja juttuja. Ei, joo, sitten... se on sama mikä meilläkin oli, että sitten laitettiin sen takia, että tuo oikeasti niinkö... Jos haluaa saada perään kestää, niin tuo se pitää laittaa siihen, että joo. Saa hyvää. Oliko tämä se kallein pöytä, mitä sulla on? Huonekalu on kallein siinä. Niin just. Joo, siinä on. Siellä on vähän heikko. Meillä on yllättävän hyvin ollaan selvitty, että ei ole tarvinnut rikkoa edes noita kampiakseleita, ei ole tainnut mennä meillä yhtään, mutta kaikkia muuta on mennyt kylläkin. Mutta joo, siinä on. Sillä me käydään sitten kesällä, pitää käydä vähän testaa. Mä en tiedä kyllä, että antaa kanttia ajaa muu sillä. Mutta... Kyllä, kovastikin saa ajalla. Niin jo. Oulussa käydään sitten Oulussa meillä vähän ajamassa. Mutta joo, se on kyllä asiallinen. Jos mä työnnän käyn tuonne väliin, niin äläkää koskeko kukaan. Mitä? Lasketaanko? Kyllä. Tämähän on hyvä Teijo Show. Joo. Teijo Show loppu. Me lopetetaan auton rakentaminen ja ruvetaan tekemään komediaa. Kerrotaan mitä tänään tehdään. Panu,
Männän rengasvälit kuntoon. Tämä on semmonen kone, millä tehdään ne männän rengasvälit kuntoon. Vaihelaatikko kasaa koneen kasausta niin pitkälle kuin kerkiä. Painija tulee, se laittaa liesituulettimen, koska Tevi-System ammattimies, niin totta kai se tekee tuommoiset putkiasennushommat. Meillä tulee savunpoisto tuonne nurkkaan. Ja sitten se laittaa polttoaineputkia rupia laittaa ja Matti ja Viljami laittaa kuitosa paikalleen, kasaa ovet, keulan kasaa, takavaloille kiinnikkeet. Minä ja Teijo putsataan lohko, tehdään kartanilenkki, Jokke kuvaa se kuitua siihen laittoon. Niin nyt aloitetaan tekemään. Teijo show. Tuupa tänne. Tää oli sun idea. Mikä? Juu. Me laitettiin tuohon Mikan kanssa keskiviikko. Eikö me tiistai? Veitsivakaajat paikalla. Me aluksi niitä mietittiin tänne moneen kohtaan ja sit keksen, että... Sitten syttyi lamppu. Sitten syttyi. Oli se hyvä, että sitä aikansa mietittiin, niin aika vähällä työllä päästiin. Ja tuli hyvän näköä. Tuli, kyllä. Montako kautta te mietitte sen? Kyllä sitä useampi kausi on mietitty. Milloin sä mikä ostit no 18 vuonna ostettiin no ja heti nyt laitettiin paikalle. Sais vähän paremmin toimii kuin viime vuonna nämä kuituolekkona aina. Oli vähän semmonen ehkä ongelma. Lirpatteli ja lärpatteli ja lähti irti. Ne oli jo vähän käytettyjäkin. Nyt on jämyt. Nyt on kyllä jämyt. Näytäpä miten se toimii se ovi. Tämäkö? Niin. Tämä näytti toimiva hyvin. Se taas. Kyllä taas oli tarkka. Tää on jämy. Älä. Ajattelin tuonne toiselle puolelle, että jos laittaisi tämän... Laitetaanko tämä kahava tänne? Nehän pitää sorvailla ne auki ja Toisella puolella laittaa on. kahvia päälle. No miten sä voit keskeen urakan vaihtaa tuolla? Tää on tällainen oikeistolainen. Vasemmista tekee siihen. Ei noista mitään selvää mitään ne puhuttu. Ne puhuu oikeistosta ja vasemmista ja ne ei tiedä itsekään mitä se tarkoittaa. Häynesin virityskirjassa sanotaan, että jos on musta maali, niin se luovuttaa lämpöä paremmin. Niin enää ei ole kultainen lohko, niin meillä tulee musta lohko. Ja spraymaalilla kuuman kestä. Tulee kestävä. Totuus on se, että ajat on vaan niin tiukka. Minkälainen tuohon tulee se lähtö sille putkelle? Sille täyttöputkelle? Putsetaan reijät, mutta nyt sun pitäisi poisteta kyllä linssi tuosta kamerasta. Nyt näkee paremmin. Mä oon kysynyt paljon, että eikö täällä... En mä tarvitse sitä, se sanoo monta kertaa. Hommat Panulle sen toiselle. Eikö se ei tarvitse sitä? Nyt mä tarviin sitä, mä silloin teen. Ainia lääkkeet! Käskyskä. Pojat ei kuulemma tulis mun hammaslääkäri vastaan tuohon. Saattais mennä Ikeeniin. Mä GoPro päälle. No, näköjään. Ei sitä tarvitse tehdä aallonmallista. Tuo vielä. Pitäis
Sehän pitää tuo kuumankestomaali, niin sehän pitää lämmittää paikalle. Niin se pitää. ei se muuten oo kuuman kestä. Tämä mun työkaveri takas karkkaa aina tontilta. Se et puhisti nämä reijät. Niin se teki. Häntä jäi oven väliin. Kepanu STI. Pani seisontaa. Niinkö? Mutta kone toimi koko kauan. Kone toimii tosi hyvin. Ei oo lunta. Kyllä sitä vielä tulee, älä nyt vielä masennus. Tää on jo sitten villisti. Saatko sä karkkiin? Missä ne on? Para! Kukkuruulu! Päivää! Eikö me Otetaanko kaikki pois vai? Mun mielestä niin tehdään tuosta vaan sitten tuohon putkiin. Ja ne jää sitten tuosta pois. Äksä lähtee pois. Niin tästä vetään pois. Niin. Ai tuleeko tuohon niinkö muit päin poikittain putkista tuonne taakse? Niin me jätetään tuohon joku poikkitukki. Niin, tää heitetään sitten näin. Ei oo. Laita rällekkä laulamaan, kyllä se siitä. Pitää laittaa rällä, kyllä sinne tilaa rukia. Käsky on käsky. Onko puhtaat reijät? Ja... Kohta pian alehen. Ja kyllä mä oon ylpeä itsestäni. Tässä on pytyt pystyssä. Tuosta vaan heti ottaa näkee tuolta. Sehän pitää tuoda tänne. Nyt saa olla kyllä ihan rälläkällä. Juuri saamiemme tietojen mukaan ensi kautena emme välttämättä aja M50 lohkolla. Näin on. Toistanko mä nyt tuon? Toista vuotta. Juuri saamiemme tietojemme mukaan emme aja ensi kaudella M50 lohkolla. Eikä kannella. En mä kyllä ala tässä vaiheessa kertoa mitään enemmän. En mäkään. Tuli kuulemma mielenkiintoinen tarjous. Erittäin mielenkiintoinen. Hyvin mielenkiintoinen. Todella mielenkiintoinen. Sä oot noin lähellä aivan. Onko se nyt objekti pitkällä? Ei. Ville, sano nyt jotakin. Painava sana. Painava sana. Ville on alkanut oppi. Mitä sä oot alkanut oppia? Matin oppi. Mitä sä teet? Tällä hetkellä. Niin. Sun kanssa ollaan kuule, joka oot siellä kameran takana, niin tehty konepeltiä ja laitettu lokaasuojia paikalle. Ja eihän ne passaa mitenkään. Ei Tai mitenkään, hirviää ei. muokkausta. Tilanne Tämä on näyttää täällä. pitkästä aikaa taas siltä, että täällä jotakin tapahtuu. Ovi on paikallaan, ovi menee kiinni, kuskiovi on paikallaan, kuskiovi menee kiinni. Matti vääntää kuituja sinne paikalleen. Menee paikalle, kun vähän vääntää. Tuolta Elikkä pitää meidän vähän ongelma, niin. Tätä pitää kairata vähän. isompi rako täällä mitä lähtiessä. Niin. Täällä on tilaa tulla taaksepäin. Täältä pikkusen virraamme ja pukkaamme sitä. Mutta ei oo iso kyllä. Tää on, Ei. ei tämä paha oo tämä rako tää. Joo. Ainahan tämmösiä saa miettiä niinku justiin, että ovi auki ja niin, että miten nämä niinku, Niin no tuohan nyt vähän ottaa siitä. miten nämä ottaa niinku näin, pitää aina piirtää viivat ja leikkua ja eihän ne ikään semmosia niinku bolt-on osia ole. Tähän malliin ei saa semmosia valmiita. Tuohon tulee valmiit bolt-onit. Kukaan ei ottanut paljon tämmösiä perhefarmari-riftereitä tehdä, että osienkin kysyntä on hyvin alhaista ja tässä on syy miksi mitä ei bolt-onin osia ole. Kyllä. Joo, nyt alkaa olla semmonen kohta ilta, ettei hirviää meteliä ole. Tässähän on koko illan ollut vinku ja kaikki rälläkät laulanut ja nyt vaan pieni kipinä. Nyt siinä olisi pojat poikkitukin. Joo. Mä mietin tuossa eilen, että onko teidän seonnut lopullisesti, kun se kaikki nuo niin turvakaaret rälläköi irti. Mä jo mietin, että piti sanoa sille, että jätän nyt edes pääkaari. Mutta kyllä sillä oli tarve. Yhden nyt takaisin. Kyllä sillä oli tässä ihan visio. Se on hyvä. Onko sä kertonut, miksi sä ne otit ne kaaret?
Kato sinä vähän kun tämä tankki siirrettiin tänne, niin ne tuli vähän eteen ja kun ne ei ole pakolliset, niin tultiin sitten siihen tulokseen, että me otetaan ne pois. Ai nämä kaaret tuli eteen. Niin nämä mitkä tässä oli. Niitä ei enää ole. Niin tankin eteen. Joo, Niin, joo. tankin eteen. Joo. Mä tähän tonne eteen ihan tullut mitään. No voi me laittaa. Joo. Ja aikoinaan silloin on rakennettu tähän jäykistämään tätä koria. Nyt otimme sen ristikon pois tästä ja laitettiin tämmönen poikki. Elikkä nyt ajetaan löysällä korilla. Joo, nyt on löysä. Ei se mihinkään löysä. Vähän jäykkä kori. Ja ne poikkituki nyt laitettiin kuitenkin tänne. Nyt vähän viksata ja maalata, niin se on valmis. Tankki härpäkkeeseen kansia. Siihen kansi sekin on aika lailla valmis. Miten te jo nyt, kun meillä vaihtuu moottori ehkä mahdollisesti tässä? Älä kerro, älä paljasta mikään, mä käyn paleista. Niin. Mitenhän meidän tuon tankinkaan käy? Mä en tiedä, se saattaa olla ehkä vähän nafti. Mä en tiedä minkälainen keskikulutus niin se moottoreissa on ollut, mutta epäilisin, että se on vähän syölämpi. Onko se V8 vai onko se kenties V10? Tää tarina ei vielä kerro. Ja ei oo Lampon kone. Ei mahu V10 tonne eteen. Täällä on melkein takaa. Tähän saa yhden penkinkin jopa. Pitäisikö tähän laittaa semmonen iso fix valmius, että saa Niin joo. siihen yhden lasteistuun. Mattikin voisi tarvii. Voit käydä sitten ruokakaupassa tänne. Niin. Juu. Joo. Jatketaanko touhuja? Ei tässä olla maannuttu jo ihan täysin. Pidetään tauko sinne. Mennään kahville. Mennään Ei kahville. tuo puhuu tuolla Niin ylhäällä joo, sillä puheella. on joku puhe. Ajetaan se pois sieltä. Tällä autolla ei ajeta ainakaan. Ei, mutta mennään vaikka mun mersulla. Käy laittaa lämpiä, niin ajetaan pois. Siinä pallaa taas se moottorin kääntivalo. Käyntivalo. Niin, sillä pallaa semmonen moottorikuva aina kun se laittaa käyntiin. Tietää, että se on käynnissä. Ei se muuten palaa. Se on välillä oireillut, se ei aina palaa. Nyt se on toiminut se valo taas aivan hyvin. No niin, Teijo show. Saataisiko me tästä jo tehtyä videota kahdelta? Mä en tiedä paljonko sä oot kuvannut. Kyllä se ottaa niin verran kuvaa. Ainakaan mua ei ole haastanut paljon, mutta ei mua tarvitse. Tää viikko on ollut, ollaan oltu Mikan kanssa oikeastaan joka ilta paitsi keskiviikkona täällä. Vähän keskiviikkona ollut. Keskiviikkona meillä oli lepopäivä, me oltiin vaan sisällä. Ei oo ollut meillä. Teijo asuu täällä nyt. Melkein. Joo. Tämä nyt edistyy aika hyvin tässä ja laitetaan samanlaiset iskarit samanlaisilla noilla lisäsäiliä letkuilla, että molemmilla puolilla on pitkät, eli meillähän on PC Racingin tolopat ja mulla on ollut varatolopat, niin mulla on ollut sitten erilaiset käytössä eri mittaisilla näillä letkuilla, niin nyt tulee molemmille puolille ne samat ja sitten mulla jää, että tuo on kyllä huippu. Ja alusta on kyllä meillä ollut tuo, kerrotaan nyt tähän väliin sitten vaikka kun ei ole muuta, niin tuosta alustasta vielä. Sitten meillä on ollut tuo PR viime kauden ja toissa kauan ja se on ollut kyllä niin ihan viimeisen päälle alusta, että meillä ei ole ollut minkäännäköisiä ongelmia siinä. Niin, alusta on ollut kyllä meillä huippu. Ja nyt me saadaan vielä sitten lisää vakavuutta tällä sinne. Vakavuutta, niin kuin mekin ollaan niin vakavia miehiä. Mut joo, kylläpä se tästä. Koitetaan vielä saada vähän eteenpäin, mutta nyt on tosiaan nämä lasikuituosat saatu hyvin tuonne. Mä en ole niin hirveästi mitään tehnyt. Mä oon ollut joutomiehenä enemmänkin. Ja kyllä ne vielä hakee paikkaansa. Niitä pitää sitten kitata ja nehän maalataan niin kuin, että teippi tarttuu niihin varmasti sitten. Joutuu vielä hieroon. Näitä palasia meillä ei oo. Me joudutaan nämä nyt kittaahan ja tekee niistä hyvännäköiset ja sitten niistä otetaan muotit ja saadaan tehtyä näin. Sitten meillä on kaikki osat niin uutta. Ja Tulin kaupalta meille on tulossa uusi etupuskuri ja sitten helmat. Eli ne on niin justiin semmosia, mitä ei kannata ruveta meidänkään lasikuista tekemään, että puskurit ja helmat on semmosia, että ne osuu tosi paljon moneen paikkaan, niin ne menee sitten ihan paskaksi, jos ne on lasikuitua, niin käytetään muovista, niin se kestää paljon enemmän hittiä. Mutta kyllähän tämäkin, kyllä se rupeaa tarpeeksi monta kertaa, kun se osuu johonkin, niin sitten se rupeaa antautua, niin nyt joudutaan päivittämään. Ja pakkaselle, jos pujottaa sen maahan, niin se... Niin mä pujotin tästä, otin lumia pois, niin mä heitin tän maahan, niin se meni vähän enemmän halakin, mutta oppii taas, kato tuommoisia asioita siinä. Kylläpä tää tästä rupeaa edistyä. Näistähän tuli aivan hyvät muuten ja nyt meillä on konepelti on semmonen, että siinä on niinku tuolla tuommoinen reunajuttu, niin se ei pitäisi ruveta ainakaan läpättää niin paljon. Tää on kyllä hyvin. Ei oo tämmönen lörö. Nyt lähdetään sisälle ja jatketaan huomenna.